Moi, mä oon Johanna, Hypoksi Jätkäsaaren omistaja. Mä toimin aikaisemmin Kirkkonummella Hypoksi-yrittäjänä, mutta pari vuotta sitten mulla tuli muutto Helsinkiin ja siinä yhteydessä sitten myin sen Kirkkonummen pois ja ostin tämän tilalle. Kun mä itse menin ekan kerran Hypoksin tehojaksolle, niin silloin mä menin ihan puhtaasti painoa pudottamaan ja silloin mä samaan aikaan treenasin crossfittiä 3 kertaa viikossa. Mulle palautuminen on aina ollut jotenkin tosi hidasta ja vaikeaa, mutta siinä Hypoksi-jakson aikana mä huomasin, että mun palautuminen olikin tosi paljon nopeampaa, lihakset ei ollutkaan niin pitkään niin kipeitä ja se oli Hypoksin ansiota ja se oli se syy, minkä takia mä tähän Hypoksiin rakastuin, että mä pystyin ihan helposti lisäämään sit 4. treenikerran siihen mun treeniviikkoon. Mulle on tosi tärkeää, kun asiakas tulee tuosta ovesta sisään, että se voi olla täysin oma itsensä, rennosti, ilman häpeätä, tulla tekemään treeni ihanaan rentouttavaan ympäristöön, missä on hyvä meininki. Monet juttelee täällä keskenään, mutta myöskin voi laittaa vaikka kuulokkeet päälle ja olla ihan omissa ajatuksissa tai kuunnella äänikirjaa. Jokainen voi tehdä sen treenin just niin kuin itse haluaa. Samalla kun saa kohotettua kuntoa, niin samalla myöskin saa semmoisen totaalisen rentoutumisen. Saa sykkeitä alas ja hermostoa rauhoitettua. Tosi useinhan asiakkailla arki on tosi hektistä ja kiireistä ja joka paikassa pitää vaan suorittaa. Niin tänne voi tulla treenin tekemään ilman suorittamista. Matalalla sykkeellä tämä treenimuoto sopii ihan jokaiselle. Mä rakastan olla täällä kaupungin sykkeessä. Ratikoitten kolina on semmoinen ääni, mitä mä rakastan. Ja musta on ihana, että tämä Välimerenkatu on tosi tämmöinen vilkas ja tässä ihmisiä menee ees sun taas. Ja tosi usein tulee vanhoja asiakkaita piipahtaa ovesta sisään vaikka kupposelle kahvia.